Rima nousee korkeuteen 1.70. Ja nyt mennään kovaa vauhtia. 14-vuotiaat pojat ovat matkassa ja siellä on heti silnahtanut kärkeen numerolla 5.71. Joni Levän. Hän on ottanut ja tehnyt kaulaa myös muihin. Siinä sitten kakkospaikkaa Kaapo Kumusalo. Lappeenrannan poika pitää hallussaan. Ja sitten siellä on Jyväskylän värejä kolmantena. Joni Levä on kuitenkin ottanut tuossa jo selvän kärkipaikan. Tullaan tänne etusuoralle. 1,5 kierrosta suurin piirtein jäljellä vielä matkaa. Ja nyt hyvä yleisö annetaan taas asiaan kuuluvat kannustukset kilpailijoille ja urheilijoille. Hyvää vauhtia mennään Joni Levän johdolla. Joni Levä pitää siis kärkipaikkaa. Kattaa yksi vieras jäljellä ja käykö niin, että Jonilella joutuu antautumaan ja kärkipaikkaan, niin ryntää Topias Holmberg ja Temmanin kaveri. Topias Holmberg tekee eroa seuraaviin. Jonilella kuitenkin hyvin edelleen siinä kakkospaikalla ja tätä on niin, että Lappeenrannan Kaapo Kumusalo on sitten siinä kolmantena, mutta nyt siellä tullaan kovaa kyllä näille muille mitalipaikoille. Topias Holmberg kaatuu tänne etusuoralle ja varmasti saa ansaitsemansa aplodit. Hän on tehnyt hienon juoksun Lappeenrannan pyörässä. Ja sitten on kiukko, numero 7-4, sieltä tulee kakkospaikalle Topias Kontola.